ensimmäiset kilpailijat radalla ja valmistautuvat seuraava meidän huutunjonossa Kirpiista ja etusuoraan linjaa löysin Turku-Norkusikko. Näin. Seuraa pysähtyvät. Viisi. Tietoja. Otamme. Kaksi. Yksi. Yeah.
Ja näin lähtö tapahtui. Vahvistautuu etusuora Riikka Pynnönen, IK 32. Ja takasuora Viivi Uskala, CZ. Ja naisten ajoissa Anneli Maria 44.14, Linnea Lohi 42.83, Anna Nopsupoivinto 46.22. Ja valmistautua etusuora Jenni Tuttonen, IK 32, ja takasuora Pauliina Niemelä, Seinäjoelta. Ja täällä on jäänyt Anitta Toivitskilpailija ja Kuttia Vittaan ei ollut tätä tullut. Eli takasuorilta lähti Anni Alanko, Mustassa Lajussa ja Pauliina Niemelä oli välistä pois. Ja ainakin tuossa ennen näitä viimeisiä ajajia johdossa on Jenni Kukkonen 1997. Mä oon toi sitten jalkan kuulostisuudessa. Elina Turunen on 2. 1940. Ja tässä on Savinen Haavista rakkaleja. Valmistautuu Pia Bensaari, Pimeo Sytlin etusuoralle. Takasuoralle valmistautuu Viina Väyry. Ja näin kaikkeen ja viimeinen Pia Pensari lähti tästä etusuoralta. Tuolla takasuorallahan on matkassa Viina Väyrynen. Ja sitten jatketaan siten, että takasuorilta jatkaa seuraavana Veera Läkevä. Valmistautuu sitten hänen jälkeensä Eua Mäkijoukkila, Petra Nurmi, Erkki Sarikkala, Anna Lahti. Ja näin Veera matkassa
Naisten pärjääjän mitalijärjestys muodostui seuraavaksi. Se on kieltäjät viikolla 3-2 Jenni Kukkonen. Hopealle sijoittui Timo Sytringin Pia Pensaari. Ja tanssija Elisa Turunen CCH. Ja Jenni voitto oli aika suvereeni. Ja takaseudella valmistautunut. Ja näin seinäjän tuntelukien tyttö, Eula Mäki-joukkoon on matkassa ja valmistautuu Petra Nurmi seuraavana. Ja Petran jälkeen on vielä sitten tässä naiset 18 sarjassa Eveliina Sarismaa, Tampereen pyöräpojista ja Anna Lahti käy vielä tarvoin. Miehet 30.